Klipille vittu. Mun flippi on vittu maailman pommi saatana. Mä oon vitun pommista. Ota mun puhelimen hetkeksi. Pois. Laita se pöydälle. Thank you, Gubagin. OnePlussa kamera on vitu seksikäs. Hitting! AK-47. Tää on vitu hyvä laatu. Mitä vittua? Se varppaa niinku koko ajan teitä paskaa. Kato! Kato yli. Mitä vittua? AK-47. Kato tota, se varppaa. Mitä vittua? Flippin raiskousta saatana. No niin. OnePlussa kamera on vitu hyvä. Parempi kuin Samsung. No joo. Facts. Kaksi minuuttia raiskataan. Laitetaan vielä vähän taakke. Mä menen aurinkolle nopea. Missä on aurinko? Tässä. No niin, kato mikä. No niin. Ei vittu, toi kamera on vittu saatana hyvä. Niin. No tää ei jousta niin paljon. Eiku, jousta se itse asiassa. Naksuu. Ei vittu mikä laatu. Miten toimii? Kaksi. Tää on niin yliraiskattu pähe. Oispa muuttanut. Eikö niin, mä ostan sen. Of course. Kuitenkin satuu joku vitu. Miljoona kertaa paremmin. Ajan hankki Synthetic Shark 4. Onko se paljon maksaa? 130. Onko se viitusti paremmin? No ei nyt vitusti, mut silleen 1% parempi, mut mä tykkään tästä. Vitusti kun tää on yliraiskattu flippi. Ai tässä meni PR paskaksi. Koska se varppaa. Ei tää pitäis varppaa näin vittuna. Helvetti. Otetaan nää pois. No, onks teillä jotain millä voitte nää vittuun? Mä menen